No niin. Sitten Arvin taksin kyyti. Sielläkö meidän taksimies on? Morjesta. No niin, Arvi täällä. Meidän pienyrittäjä, vai miksi sitä voi sanoa? Paksi orjenolta renki. Haittaako jos kuvaa vähän? Kuva. Ajattelin, että lyhyt pätkä vaan siitä, että kun täällä Turussa nyt ollaan ja taksillakin uudistui, niin varmaan sun mielestä kans hyvä juttu, että nykyään pääsee helpommalla taksialalle. Voi neuvotella hinnat ja sitten, jos tuntee kun taksikortin omistajan, niin voi sopia suoraan. Niin justi, ja niin kuin mä vaan tässä mietin silleen ihan katsojillekin, jos on, niin miettii, että tuolla Jenkkilässähän opiskelee yleensä, kun se on maksullista, kuitenkin se yliopisto, niin porukkahan niin ajaa taksia esimerkiksi, tekee sillä rahaa tai on baareissa töissä, niin tää on varmaan sullekin ihan hyvä pesämuna. On, että mitä mä oon kuullut, niin hyvästä viikonloppuyöstä voi saada hyvinkin 150-200 euroa. Että... Joo, eli jos ajaa vaikka joka viikonloppuja pitää tauottaa tietynä kuukausina, niin kyllähän siinä on ihan kivat. Joo, se opintotuen päälle aika vähällä työllä helposti saa. Joo, ja sitten niin miettii sitä niin iso juttu, että ei tarvi hirveästi vuokrarahojen kanssa varmaan stressailla. Tai sitten miten tekee. Tai sitten jos on niin se, että jos puhutaan nyt, meillä on tulorajat tietysti olemassa, niin varmaan pystyy sen verran tekemään just rahaa, että jos asumistukea ottaa ja sitten niin saa sen taskun päällisesti. Joo, sen 10 tonnin saa tienata vuodessa ilman, että mitään menettää. Niin... Kyllä. Sitten tuossa näkyy vasemmalla CM kupittaa, niin toinen tällainen sääntelyyn liittyvä asia katsojallekin, että käytiin äsken Turun City Marketissa kupittaalla, anteeksi nyt jos mainosta joku siitä suuttuu, niin mä oon ymmärtänyt, että se on nyt tämän Turun seudun ainut 247 megamarketti, niin se on aivan käsittämätöntä silleen, että miettii, että vielä 2-3 vuotta sitten niin kaupoilla oli nämä aukioloajat ja jotkut sai poikkeuslupia, että sai pitää iltaasti tai öisiä, kun huolta on semmoinen. Niin on kyllä sääntö Suomi muuttunut ja tämmöistä, mutta sille jos jotain, onko sulla jotain loppukaneettia tai taksihommaa silleen, että jos miettisi tähän loppukaneettia? Jos haluaa lisäduunia saada, niin taksikortti, kurssi kestää 3 viikkoa. Yleensä firma maksaa, niin joo, kannattaa hankkia yhtään kiinnostaa. Joo, ja varmoja töitä niin sanotusti tässä. On, tällä hetkellä ainakin on varmoja töitä. Joo, no niin tosiaan sama homma multakin, että varmaan... Tuosta tuommoinen kunnon vanha. Katotaas, joo niin onkin. Kato, no niin. Se on vanha lupi. Taitaa olla. No niin, mutta tosiaan katsojille vaan lopputoteamuksena, että varmasti yksi tapa nyt esimerkiksi nuorille tienata sitä rahaa, ja nyt ehkä se toinen asia, mitä Janne Heikkinenkin on jo kansanedustajan eduskunnassa sanonut, niin tulorajoja pitäisi nyt korottaa opiskelua aika lailla reippaasti, että voi siinä opiskelua edes tehdä niitä töitä, ettei tarvii ihan vesivellillä elää. Kyllä. Et jos opiskelut ei kärsi, niin miksi ihmeessä näitä ihmisiä käydä töissä? Just. Jos opinnot etenee normaaliin tahtiin, niin siinä ei ole mitään järkeä. Just näin, että mieluummin töitä ja opiskelua kuin se, että niin on siinä tuloloukussa tee jompaa kumpaa, että opiskelet täällä tee mitään. Kaikista huonoin hommahan olisi se, että ihminen tekee jotain kaupan kassaa täyspäiväisesti ja ei opiskele sen takia, koska tulorajat. Niin, just näin. Joo, ja tosiaan niin eka tässä, että ja sitten vielä viimeisenä totean, että Arville laitoin viestiä, kun siis huomasin, että sillä oli taksikortti nyt saapunut ja niin sanotusti ekat kilometrit alkanut, niin mä ajattelin, että voisi sellaistakin asiaa kokeilla, kun, että kun Suomen lakiin nyt kirjattiin, että saa sopia näistä matkahinnoistakin, niin mun mielestä sellainen hieno asia, niin kuin vaan kokeilun vuoksi. Esimerkiksi Kreikassahan mä oon monesti lentoasemalla sanonut, että sovitaanko tää hinta ja that's it, niin se on mennyt sillä. Mutta mun mielestä hieno asia ja tällaista tarvitaan, mutta vähemmän sääntelyä, enemmän vapautta, tällä pitäisi jatkossa mennä. Tähän päätetään tämä lähetys. Kiitokset.